tämä laulu oikeastaan virsi, vain sinä tunnet minut vapahtajani. Tämä puhuttelee mua kahdessakin mielessä sen vuoksi, että tämä sopii aika tavalla kuvastaa uskon elämäni vaiheita. Ja toisaalta sen avulla usein saan kohdata Jumalani rukoushetkessä. Ja tämä laulu on puhutellut erityisesti silloin, kun on ollut vaikeata. On ollut surullista tai erityisiä vaikeuksia, pettymyksiä. Tämä se ajatuskin, jos lähtee niin kuin sitä uskonelämän alkuaikoina, kun sain heti uskoon tulon jälkeen sain mennä hyvään opiskelijayhteisöön ja siellä oli hienoja ystäviä ja kiinnyin liikaa ihmisiin sitten. No siitähän se tuli luonnollisesti pettymyksiä ja sitten vuosien kuluessa niin todella ymmärsin sen, että mihin voi niin kuin kiintyä ja turvautua. Eli niin kuin tässä laulun sanoissakin, mistä se alkaa, että vain sinä tunnet minut vapahtaja, niin se kuvastaa todellakin sitä täydellistä luottamusta. Ja niin kuin, että kun Jumala tietää kaiken, häneltä ei tarvitse salata mitään, niin kuin parhaimmatkin ystävät on kuitenkin ihmisiä, niin se täydellinen huolettomuus ja lepo, mikä siinä voi tulla. Ja tämä on erityisesti, minulla on semmoinen tilanne, että mä usein on netin kautta kuuntelen tätä kirkkosovitusta, ilmeisesti kirkkosovitusta, niin sitä kautta se niin kuin puuttelee erityisesti. Toinen on, mulle on niin kuin ollut aika semmoinen vaikeana aikana, tämä on tullut sillä tavalla muutamia vuosia sitten, mulla oli ahdistuksen ajat. Oli helppoa nähdä, että äidilläni oli viimeiset ajat menossa. No eihän se nyt sinänsä niin ihmeellistä. Vanha ihminen on pois lähdössä, mutta kun äiti ei ollut uskossa, niin sen takia mulla oli niin kuin hätä hänen puolestaan. Ja mä sitä olin rukoillut jo oikeastaan vuosikausia sitä hänen pelastumistaan. Ja äiti vaan meni huonommaksi ja sitten tässä ensin sattui semmoinen tapahtuma, että meidän yksi Venäjän työn ystävä joutui auto-onnettomuuteen ja kuoli pian sen jälkeen sairaalassa. Ja ei mennyt, liekkö muutama päivä, niin meni sen jälkeen, niin äidille tuli paha aivoinfarkti. Niin paha, että hän taantui ihan pikkulapsen tasolle. Ja siinä vaiheessa mulle tuli semmoinen epäilys, että onko mun uskon elämässäni jotain perustavan laatua olevaa harhaa tai väärinkäsitystä? Koska jos uskon käsitykseni olisi oikein, niin eihän Jumala voi sallia tämmöistä uskovan elämässä. Ja mä olin tämmöisissä ajatuksissa, niin mä tuli vaan sitten mieleen, että pakkohan mun on vaan elää tässä eteenpäin. Mutta jotenkin niin kuin se toivo oli niin kuin kärsinyt pahasti. Ja mä rupesin sitten vaihtamaan auton renkaita ja tässä toteutui tämän virren se toinen osa, että vain sinä se ja tiedät lääkkeen kaikkiin haavoihin. Nimittäin siinä kun mä vaihdoin auton renkaita aika apeissa tunnelmissa, niin sattumalta tai johdatuksesta siihen tuli puolen metrin päähän punarinta, joka noin 10 minuuttia tai vartin, se pyöri siinä mun ympärillä ja Mä se jotenkin, niin kuin mä ymmärsin, että eihän tämä nyt voi olla sattumaa. Ei niissä maisemissa punarintaa harvoin näe, eikä ne niin lähelle tule. Mutta se sai mut irrotettua niistä synkistä ajatuksista. Ja kyllä se sillä kertaa tuntui lääkkeeltä niihin sielun haavoihin. Ja mä pääsin siitä irti. Ja varsinkin kun tämä vaikea asia, äiti oli vuosikausia, ei hän ollut ollenkaan vastaanottavainen, mutta hän sitten taantuneena lapsen tasolle, hän yhden kerran sitten rukoili minun perässäni Jeesukselle uskoontulorukouksen. Rehellisyyden nimessä mun täytyy kyllä sanoa, että en vieläkään ihan varma ole, että hän rukoili, mutta kun ei hän paljonkaan ymmärtänyt siitä. Ja toisen kerran tähän sain lääkkeen tähän asiaan sitten, kun
Äiti tästä noin puolen vuoden kuluttua lähti viimeiselle matkalle ja satuin, äiti oli viimeisen viikon jo tajuttomana, mä olin sitten Venäjän matkalla ja olin tosiaan suruissani ja taas tuli lääke siihen haavaan. Mä olin yhdessä hoitokodissa ja olin suruissani siinä, kun siellä oli ehkä noin 4-vuotias pikkutyttö ja hän tuli mun luokse ja me siinä tuli mun syliin ja meillä 10 venäjän sanalla niin me sitten kommunikoitiin, mutta hän jotenkin se lapsen vilpittömyys ja välittömyys, niin se oli sillä kertaa lääke tähän suruun ja tuskaan ja se helpotti merkittävästi. Ja näin se tämäkin tällä kertaa toteutui tämä lääke ja muutenkin tämä vielä kolmannessakin kohdassa, kun siinä sanotaan, jos en voi tulla luokses voittajana, voin tuoda tappioni kuitenkin. Kun sen monta kertaa on, niin kuin, on toki tullut voittoja, mutta se mikä tulee niin kuin itselleni on se, kun välillä tulee tappioita, pettymyksiä, niin ihmisten eteenkään ei aina kehtaa mennä. Mutta siinä kun tietää, että se Jeesuksen hyväksyntä ei riipu siitä viime kädessä siitä onnistumisesta, vaan hänellä on se ehdoton rakkaus. Ja hän niin kuin todella näkee sisimpäämme. Niin tämä niin kuin auttaa siinä, koska siinä se on todellakin niin kuin yli ymmärryksen käyvä rauha. Koska ei tässä niin kuin omaa itseensäkään ei ymmärrä, mutta se on jotenkin oppinut lapsen lailla luottamaan, että häneen voin turvata ja kaikki viime kädessä menee ja päättyy hyvin. Aamen. Sinä tunnet minut vapahtaja ja tiedät lääkkeen kaikkiin haavoihin. Jos luoksesin pääsi voittajana, saan sen voi suoraan isän syliin nostaa ja uskon varmuudesta riimuita. Sanon istuksen yössä sinun jo luottaa ja äänen see.